Moikka! Mä heräsin just 2 minuuttia sit varmaan. Kello on 9 ja mä käyn nyt hakemaan Nitron Lightselta. Ja näytän erittäin järkevältä. Ja tuolla se onkin. Ottakaas. Siellä se näkyy silloin sadeloin päällä. Koska yöksi oli luvattu ukkosta. Ja nyt pitää käydä ottaa se pois. Ettei se kuumuta. Niin, pistän kauroja. Nitro on täällä. Apua. Kun ei voi kääntää kameraa. Hevonen ei näy kokonaan. Hui. Sori Nitro. Laitetaan kaurat. Näin. Sinne jäi syömään. Se on vähän kaos, koska mä heitin ton loimen tohon tolleen. Mä vähän siivosin tätä. Ja mä menen harjaamaan Nitron nyt ja sitten ratsastaa. No niin. Mä otan nyt sillä ridavyön. Ja lähden ratsastaa tohon ylös. Mä en nyt voi videoida oikeastaan mitään harjausta ja tätä ridavyön laittaa, koska ei ole jalustaa mukana. Me ollaan valmiina. Nitro on jo purkanut varmaan koko lettinsä, minkä mä tein sille vaivalla. Ja silloin toi uusi huopo. Siellä se tulee. Se äsken alkoi nuolla mun paitaa. Ja lopputuloksena on tällainen. Mä en tiedä tarkentaako tää nyt. Mut se oli ihan paskanen, koska sen kieli ei ollut kauhean puhas. Can you blow my whistle baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle baby, here we go. Noniin, mä en tiedä kauan mä menin, mut ehkä jonkun puolisen tuntia. Ja Nitro oli tosi hyvä. Saako kantaa selkää sehän alusta, sen tunsi heti kun se vaan nosti sen sillä, että siinä mielestä tää ridavyö on hyvä. Ja olisi tosi mukava ratsastaa. Ja mä lähden nyt vähän kävelee vielä tonne. Sillä vähän pelkää täällä. Veden lotinaa. Hölmö. Ei se oo mikään. Ei. Hei. Nyt. Hieno harmaa rupunen korppi, joka hengaa aina meidän pihalla nykyään. No niin, mä unohdin kuvata, mut mä kävin Nitron kaatus järvessä sillä, että se sai kastella niitä jalkoja, että ne vähän niinku kylmääntyi. Nitro on tuolla tarhassa. Sateensuojassa sitä nyt ei kauheasti näe, mutta siellä kumminkin. Ja kello on 1 justiin. Ja mä lähden viemään Nitroa laitamelle. Nyt ollaan matkalla laitamelle. Ja pääs laitamelle. Siellä se syö onnellisena. Ja mä otin sen vesiämpärin. Käyn täyttää sen, koska se on juonut sen yön aikana. No niin, mä tulin just ruokkimasta Nitron. Kello on jotain 8. Ja mä unohdin ottaa kameran mukaan, mutta ehkä se nyt maata kaada. Kumminkin on muilla videoilla näyttänyt. Raakineetalla ei mikä nyt on varmaan aika tylsää katsottavaa, mutta kumminkin. Ja laitoin samaa sadeloimen, koska yöksi oli luvattu sadetta. Ja Nitro meni heti piahtaroimaan loimi päällä. Mukavaa. Mutta joo. Toivottavasti tykkäsitte taas ja eipä meillä ollut erikoinen päivä. Moikka!